lähteä. Ja näin peli käyntiin. Alakerran kautta palloa kierrätetään. Sitten löytyy Kanna, mutta hän ei pääse laukomaan. Seuraava kulmapotku kuitenkin vierasjoukkueelle. Hakan isäntänä, mutta voittoja ei ole tullut sitten toukokuun. Kanna. Ei ole kuitenkaan hänellä tilaa laukoa. Sitten yritetään välillä vasemmalta, mutta tämän syötön JJK katkaisee. Sen McFall. Keskikentältä löytyy Vaalto, hän jatkaa nopeasti Ikävalkolle. Ikävalko ja syöttö menee kuin meneekin perille Oksaselle, vaikka talustellaan. Korkea pallo boksiin, se ei Tahvanaista tavoita. Mannisen laukaus, mutta se suuntautuu lopulta suoraan Pyhärannan syliin. Tulla heittämässä, sieltä löytyy hyvin Leppänen, joka nousee tilanteeseen, mutta Pyhäranta pystyy tuon laukauksen torjumaan tilanteesta. Hanslian. Tahvanainen polkee jälleen sinne keskikaistalle ja nyt olisi Tahvanaisella paikka, mutta hyvin liukuu Salonen tilanteeseen. Tilanne jatkuu, Hanslian haastaa siinä Monkaniemeä ja sitten löytyy Manninen keskeltä ja Manninen painaa pallon sinne ylähirren alle. JJK menee 1-0 johtoon, kun puoli tuntia on täynnä ottelun ensimmäistä puoliaikaa. Osuma varmasti maistuu. Manninen oli nuo hyökkäyspeliään rakentelemaan ja purkamaan tuota KTP:n prässiä, joka alkuvaiheessa oli todella vaikea JJK:lle ja sitten tulee 2-0. Ja Manninenhan se on, joka täräyttää saman tien toisen, tällä kertaa alakulmaan. Me toisen kerran. Puolen tunnin kohdalla ensimmäinen, nyt on 35 minuuttia mittarissa, tärähtää toinen. Lindfors, sitten Oksanen on jo boksissa sisällä, Oksasen laukaus, mutta Marttinen pystyy sen torjumaan. Aalto nostaa matalahkona keskityksen siihen aivan rangaistuspilkun kohdalle, sen jälkeen Oksasen vasemman jalan volley tuolta 25 metristä yli maalin ja samalla päättyy ensimmäinen puoliaika. Georgialainen linkoaa pallon boksiin. Tapaninen kuitenkin selvittää sen välimille vesille. Doliva laukoo suoraan volleista ja Marttinen torjuu siihen eteensä vaarallisesti. Ikävalko on jatkuttava sisääntulo loukkaantumisen jälkeen. 7. kulmapotkua KTP:lle antamassa Jussi Aalto. Ja sitten on vaarallinen tilanne, Ikävalko, mutta ohi maalista ja potkaisee vierasjoukkueen Heiniämä Tarvonen. 16 rajalta laukaus ja vaarallinen veto onkin, mutta sen Marttinen saa venytettyä hyppysiinsä. 2-0 numerot säilyvät taulussa. Jussilan kanssa, että missä muurin pitäisi olla. Aalto sen vaparin antaa ja antaapa hyvän vaparin. Pieni kosketus palloon, mutta me ei näköjään ollut. JJK:n oma kasvatti, omia kasvatteja hänen kotijoukkueella on tässä valtaosa, kuten myöskin on Niko Markkula. Hänen syöttönsä perille ja sen jälkeen Markkula. Järvinen. Ja sitten Lehtonen, siellä olisi myöskin Hanslian hyökkäyksessä mukana. Lehtonen, nyt on Hanslianilla aivan avopaikka, mutta niin vain saa Hanslian tuosta sijoitettua. 11 minuuttia peliaikaa jäljellä, me lisäaika siihen päälle. Jälleen tulee Hanslian. Lehtonen myöskin mukana hyökkäyksessä. Hanslian haastaa siinä terävästi Salosta ja erinomainen on myöskin Pyhärannan torjunta. Hanslian, Lehtonen ja hänet kaadetaan. Tuloksena on rangaistuspotku.
ja myöskin punainen kortti. Ja 90 minuuttia on jo täynnä. Ja Markkula täräyttää kiekon varmasti sinne tolpan viereen. 3-0. Ja Pyhäranta potkaisee tolppaa samalla tavalla kuin Niko Ikävalko tuossa aiemmin epäonnistuttuaan maalipaikassa. Vihellys paitsion merkiksi. Ja tulee samalla myöskin tämän kamppailun loppuvihellys. 3-0.